Markus Fors ja hyökkäjä. No, mä muutin 13-vuotiaana Englantiin ja mun isä pelasi FC Interissä. Totta kai ei päässyt tehnyt maaleja Championshipissa ja debyytti siellä kanssa, eli toivottavasti tulee aamaan joukkueen debyytti. Se oli U18 tsekki vastaan vieressä. Pleikkaria ja no, koiria hoitelee ja tyttöystävä. Emme oikeastaan mitään urheilu. Se on salia. No, aika ujo aluksi, mutta kyllä se sitten tämmönen ihan normaali ihminen, mutta on todella ystävällinen ja ärittävä ihminen. Että siellä varmaan joku toinen urheilu ei ollut oikein sujuu. Otan nyt vaikka, että aloitin miten tennistä. Mä aloitin suurmetsän urheilijoissa, eli sumussa joskus ihan pienenä isovelje treeneissä alkoi ja sitten joskus kun vuoden vanhempi tuli oma joukko, niin sitten sit meni sinne